No niin. Hei Mr. Saip, kerro tonne. Mitä tää ilta sun mielestä vielä kaipaa? Mun mielestä tää ilta kaipaa sitä, mitä itse asiassa tämä maailma yleisestikin ottaen tällä hetkellä. Tää kaipaa sitä, mutta tää kaipaa myös valoja pimeyksen reunalla. Älä usko valoihin, ne tekee susta haaveria. Ne voi saada sut kaivelemaan asioita, joilta niiden esi koettaa. Sua suojella, niin on taipumus sotkee kaikki ajatukset ja jättää kaaokseen. Meistä jokainen on polku jonnekin, mutta viisaus on siinä, että ymmärtää, ketä seurata pitkään, milloin kääntyy pois, ja että ihmistä pitkin sä et ikinä voi itseesi matkustaa, poika ne muista. Alkuspiikki. Eikö se ollutkin? Kyllä, kyllä. Hei, siitä tulikin mieleeni, että
kannattaa tilata Simo juontamaan joku tunteikas perhejuhla. Esimerkiksi. Hei! Mutta DJ-keikka tuossa klubin puolella tämän jälkeen. Onks sulla? Rikulla. Ai Rikulla, hei! DJ-keikka on kohta DJ-keikka tuossa klubin puolella. Mikään kaikki sinne ja siinä on niin sanottu live Tinderi, että kun käy heittää ögaa tiskin takana, niin ei sitä tiedä, vaikka se katsoo takaisin. Kiitti ihmiset, kun tulitte. Tää oli meille iso ilta. Tää oli meille jännitysten ja kauhujen iltaa. Mut hei! Tää kannatti tulla tekemään tänne tämmösen niin kuin ystävällisen kansan keskelle. Tampereen juhlaväki, kiitti kun tulitte, kiitos kun jäitte. Kuunnelkaa nyt edes se albumi, sehän ei teidän kuukausimaksussanne enää paljon tunnu tai varastatte YouTubesta tai muuta. Se on Apasen. Viimeinkin tästä päästään tähän. Mitä se maailma kaipaa? Mitä se maailma kaipaa?
täällä on herra, ystäväni yli 30 vuoden takaa.